Näin tää toimii, jos siellä joku katsoo. Hei vaan ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään meillä on testissä tämmönen sähkökruiseri, sähkölauta, sähköskeittilauta, miksi tätä ikinä haluaa kutsuakaan, niin semmoinen. Ton laudan merkki on Acton Blink S ja mä itse asiassa ostin ton jo 1,5 vuotta sitten ja mä sain sen viime kesän lopulla. Siinä kesti semmonen 9 kuukautta siitä kun mä ostin siihen kun mä sain sen. Siinä ensin kesti 1,5 vuotta ennen kuin ne lähetti toimittamaan sitä, koska mä ostin sen semmoista joukkorahoituskampanjasta Indiegogosta, niin ne vasta teki ne laudat sen jälkeen, kun se kampanja oli päättynyt ja se oli rahoitettu. Niin sitten kun ne laudat vihdoin saapui Eurooppaan 1,5 vuoden päästä, niin me jouduin ottaa vielä 3 kuukautta sen takia, kun ne jäi Ranskan tulliin jumiin, koska niissä ei ollut e-hyväksyntää. Mutta vihdoin mä sen kesän lopulla sain ja nyt mä oon siellä tässä jo vähän ajellut viime syksynä ja tänä keväänä. Tää on tosiaan tämmösen ihan normiskeittilaudan kokoinen tämmönen 27-tuumainen lauta. Tässä pohjassa tää iso mötikkä on pelkkää akkua. Ja tämän laitteen moottori löytyy täältä renkaasta. Se on tämän renkaan sisällä piilotettuna tonne noin. Ne kutsuu sitä hub-moottoriksi. Ja se on ollut kyllä tosi kätevä. Tässä mallissa on vain yksi moottori. Sitten niitä löytyy myös semmoisena 2 moottorisina, että molemmissa renkaissa on. Ja sitten jos oikein on varaa maksaa, niin saa myös 4-vetona, että joka renkaassa on tommonen moottori. Muuten täällä pohjassa ei olekaan. Tuossa on latausreikä ja tosta tää lauta lähtee käyntiin. Tuossa laudan pohjassa on myös semmoiset tosi tuning alustavalot, mitkä mä teippasin umpeen oikeastaan heti ennen ensimmäistä käyttökertaa, sillä niitä ei jostain syystä saa ollenkaan laitettua pois päältä, mikä on mun mielestä tosi typerää. Eli siis tuossa laudan pohjassa on semmoiset pitkät LED-nauhat, koko ton akun mittaiset, mitkä loistaa sitten ajaessa sivuille. Mä en ymmärrä miksi. Jonkun mielestä ehkä näyttää hienolta, mutta mä en halua kiinnittää itteni niin paljon huomiota. Toinen asia, mikä mun mielestä tuosta pohjasta puuttuu, on semmoinen, että siellä pitäisi olla akulle semmoinen valo, mistä näkee, että paljon siinä on virtaa. Sillä nyt ainoa tapa nähdä paljon tuossa on virtaa jäljellä on katsoa semmoisesta puhelinapplikaatiosta. Ja jos sä haluat nopeasti katsoa sen akun tilanteen, niin se on vähän vaivalloista. Täällä laudan pohjassa on myös niiden sivuvalojen lisäksi myös tämmöiset ajovalot, mitkä pystyy kytkemään päälle ja pois. Ja ne itse asiassa on todella kätevät. Kun syksyllä ajelee esimerkiksi pimeällä, niin näkee, että onko jalkakäytävällä mitään isompia kiviä tai monttuja edessä. Ja kun tulee muita vastaantulijoita, niin nekin näkee sut, että kun sä ajat kovaa niitä päin, niin ei jää kukaan alle. Tuon laudan huippunopeus paperilla on noin 24 kilometriä. Mä en ole ihan sillä niin kovaan päässyt. Mun huippunopeus on yleensä semmoinen 20 kilometriä tunnissa, mutta siihen vaikuttaa hirveästi myös kuskin paino ja mä satun olemaan aika painava, joten tuolla ei pääse minä päällä ihan täyttä huippunopeutta. Ehkä joku kevyempi ihminen voisi mennä. Tuon laudan toimintasäteeksi on luvattu 12 kilometriä, mikä on mun mielestä tosi paljon. Mä en ole koskaan mennyt tuolla yli 5 kilometrin lenkkejä, mutta mä ajattelin tänään testaa, että kuinka kauaksi mä pääsen tuolla ennen kuin akku loppuu. Siihen toimintasäteeseen vaikuttaa tosi paljon myös se kuskin paino, kaikki ylä- ja alamäet, maastot, vastatuuli. Oikeastaan kaikki vaikuttaa siihen toimintasäteeseen. Toi lauta lataa alamäessä, tai ei alamäessä, vaan toi lauta lataa aina kun sillä jarruttaa, mutta mä en usko, että se hirveästi pidentää sitä toimintasädettä. Mä olen kyllä tosi tyytyväinen tähän laudan nostamiseen, tuo on just sellainen kuin mä toivoin. Aluksi toi tuntui, että toi menee tosi kovaa, mutta nyt kun siihen on tottunut tuohon vauhtiin ja siihen, että miten sitä hallitaan, niin välillä tuntuu jopa siltä, että se voisi mennä kovempaan ja on tullut jopa mieleen, että olisiko kuitenkin pitänyt ostaa se 2-moottorinen versio, mutta kyllä täällä 1-moottorisellakin ehtii ihan joka paikkaan. Tuo on myös tosi kätevän kokonen, kun on tosiaan tämmöinen skeittilaudan kokonen, niin on mukava kanniskella kaupungilla mukana ja toi ei ole mikään älyttömän painava myöskään. Ja en tiedä kuinka nopeasti toi lataa ton akun täyteen, mutta omasta mielestä se lataa sen tosi nopeasti. Tätä lautaa ohjataan tämmöisellä langattomalla kaukosäätimellä, mikä on hyvin yksinkertainen. Täällä on vaan on-off-kytkin. Täältä voi valita, että meneekö eteen vai taaksepäin. Tässä on myös siis pakki, jos haluaa jostain syystä mennä takaperin. Ja sitten tästä vaan painetaan eteenpäin, kun haluaa mennä eteenpäin, ja taaksepäin, kun halutaan jarruttaa. Mä voin linkkaa tuohon alas sen kaupan, mistä näitä lautoja saa, niin ne, keitä kiinnostaa, voi mennä katsomaan lisää tietoja sieltä. Seuraavaksi voisi lähteä testaamaan, että kuinka pitkälle tällä laudalla pääsee. Mä itse asiassa oon ajanut täällä nyt jo 5 kilometriä, koska mä olin etsimässä kuvauspaikkaa tälle videolle ja mä menin ensin yhteen paikkaan, mutta siellä tuuli liikaa, niin mä en voinut jäädä sinne ja sitten mä ajoin takas tänne vähän lähemmäs, niin mulla tuli tossa tommonen 5 kilometrin lenkki alle, mutta ei se mitään, nähdään vähän nopeammin, että miten pitkälle tuolla pääsee. Mä veikkaan, että mä pääsen jonkun
7 kilometriä, mutta katsotaan miten käy. Mä en oikein ymmärrä miten Caseyt ja muut tommoset isot YouTubettajat tekee samaan aikaan sitä, että ne ajaa jossain keskustassa ja menee näillä sähkölaudoilla. Mulle tää tämmönen taajamaa tai tämmönen hiljainen suora katu on jo ihan tarpeeksi. Mä ajattelin tässä esittelyn lomassa, että voitais käydä samalla tää mun kuukausikoista homma läpi. Mähän tossa pari viikkoa sit julkaisin sellaisen My Week-vlogin, jossa ei ole aika paljon juttuja, mitä mä oon tässä kuussa tehnyt. Mulla on ollut esimerkiksi niin paljon keikkaa kaikkialla muualla, että mä en oo edes kerinyt käymään Viljan ja Eetun toimistolla. Moro. Haluatko sä kertoa MPn siitä, kun mä en oo kerinyt käymään täällä 6 viikkoa? Kyllä meillä on ollut kova ikävä sua. No, tämän mä halusin kuulla. Nyt voit lähteä. Joo, nyt mä voin lähteä. Nähdään kesällä juhannuksen. Näin, takaisin studioon. Nyt mä lähdin itse asiassa menemään takaisin päin, koska toi oli umpikuja, mihin mä äsken ajoin. Ja tää lauta alkaa pikkuhiljaa hyytymään. Mulla on varmaan joku 6 kilsaa alla. Joten ollaan melko kaukana siellä luotossa 12 kilsasta. Mutta mitä muuta mä oon tässä kuussa tehnyt? Me käytiin Budapestissa. Rapid Films järjesti niiden työntekijöille semmosen kevätreissun, minkä kohdetta me ei tiedetty etukäteen. Vasta kun me mentiin lentokentälle ja saatiin lentoliput käteen, niin me nähtiin mihin me ollaan menossa. Ja me oltiin siis menossa Budapestiin. Oli kyllähän sairaankiva paikka ja ne ollut aikaisemmin käynyt. Ja oikeesti hyytyy tosi paljon tää lauta. Mutta tää helpottaa mun vlogaamista, joten se on plussaa. Niin, pitää kyllä uudestaan mennä käymään Budapestissa, oli kyllä tosi mahtava viikonloppu siellä. Mä en kuvannut koko reissulla mitään, ainoa järkevä klippi on tää Jarnon ottama ilmakuva meidän linnasta, missä me oltiin illallisella. Ja sitten sieltä reissusta on jotain tämmösiä random Instagram-storeja, mitä mä otin ton viikonlopun aikana. Nyt siitä sit se akku loppu. Katsotaas kauan päästi. Ei varmaan kauan. Se meinaa loppu saman tien mikä toi äskeisen klipin jälkeen. Tuo akku kesti aika lailla 7 kilsaa mun puhelimen GPS:n mukaan, joten ei se ollut ihan se mitä se lupas, mutta kyllä se on mulle ihan riittävä. Se mikä tuossa laudassa on erityisen hyvä on se, että vaikka siitä on akku loppu, niin sillä voi silti mennä eteenpäin potkimalla niin kuin normaalilla cruiserilla tai skeittilaudalla. Se johtuu tuosta laudan moottorista. Sillä koska se on siellä renkaan sisällä, niin se ei luo vastusta ollenkaan tuolle laudalle, vaan se rullaa ihan normaalisti eteenpäin silloin, kun se moottori ei ole käynnissä. Muista tuon laudan kilpailevissa merkeissä, esimerkiksi Boosted Boardissa on semmoinen hihnaveto, eli moottori pyörittää hihnaa, joka pyörittää rengasta, mikä luo vastusta silloin, kun yrittää potkia siellä eteenpäin. Joten kyllä niilläkin voi potkia eteenpäin akku tyhjänä, mutta se on vaikka raskasta. Mutta takaisin kuukausikosteen pariin. Mä kävin tuossa myös Foomfest-nimisessä tapahtumassa pitämässä mun elämäni ensimmäisen Guat-A-tapahtuman lavalla. Tai se oli oikeastaan mun elämäni ensimmäinen tommonen puhetapahtuma, mikä pidetään tommosessa isossa yleisötilaisuudessa. Ja mua jännitti aivan sairaan paljon. Mä en muista milloin mua olisi jännittänyt noin paljon lavalle meno tai ylipäänsä minnekään meno. Mun sydän hakkas ihan sikana ja mulla oli siellä mun parina puhumassa Justimuksen Sami. Ja Sami oli kun vanha konkari, sillä ei ollut mitään hätää, mä olin ihan paniikissa siinä. Mutta onneksi Sami oli siinä mukana vähän auttamassa, sillä pystyttiin puhumaan vuorotellen ja mä pystyin vähän miettimään mun vastauksia, että mitä oikein tulee sanottua. Meillä tulee seuraavaksi lavalle puhumaan Justimus sketsiryhmästä tuttu Sami Harmaala sekä leikkaaja Jesse Brown, joilla on monen vuoden kokemus editoinnista. Jännittäminen oli sinänsä aika turhaa, se Guata-tilaisuus meni aika hyvin. Yleisöllä oli tosi hyviä kysymyksiä meille ja meillä oli hauskaa vastailla niihin. Ja kyllä se jännityskin sit lopulta hälveni. Ja niin, kaikki meni lopulta hyvin, vaikka jännitti. Ja oli kyllä todella siisti päästä haastamaan itseään tommoseen tilaisuuteen ja tommoseen tapahtumaan, missä ei ole ennen ollut. Ja tommosia olisi kiva tehdä jatkossa lisääkin,
ajaa itseänsä tommoselle epämukavuusalueelle, niin mä haluaisin, että tommoista puhetilaisuuksista tulisi mullekin semmosia normaaleja, ettei mua enää jännittäisi. Joten jos joku haluaa mut jonnekin puhumaan, niin saa soitella. Toinen juttu, mikä tuolla Fuumissa oli todella siistiä, oli se, kun me päästiin Karoliinan kanssa haastattelemaan mun YouTube-idolia Peter McKinnonia. Ja se haastattelu, mä voin linkkaa sen tuohon alas, se löytyy Truth Vision kanavalta. Mutta oli kyllähän sairaan siisti päästä tapaamaan tommonen oma idoli livenä. Tuosta Guatasta itse asiassa tuli mieleen se, että mä ajattelin kesällä tehdä tälle kanavalle semmoisen kysy- ja vastaan-videon uuden. Sillä tänne kanavalle on tullut taas niin paljon uutta porukkaa, niin niitä on mukava välillä tehdä. Niin mä jossain vaiheessa tuossa kesällä kysyn teiltä kysymyksiä, mihin mä vastaan videolla. Niin kannattaa mennä seuraamaan Instassa, sillä mä laitan sen kysymyksen kysymyksistä sinne. Yksi asia, mistä mä en ole ihan hirveästi somessa puhunut, on se, että mä tuossa vuoden alussa vihdoin valmistuin Tampereen ammattikorkeakoulusta medianomiksi. Tämä asia on tässä kuussa ajankohtainen, sillä kuun lopussa vietettiin myös mun siskon ylioppilasjuhlia ja siinä samalla ehkä vähän kahviteltiin tuota mun valmistumista. Tänään on itse asiassa ylioppilaslauantai ja mä oon täällä Lahdessa mun isän autolla kuskina siskolle, kun se menee juhlapaikasta toiseen tai siis hakee lakin ja käy yhdessä paikassa bla bla bla. Mut nyt mä oon ottamassa, että sisko tulee tuolta ja sit me lähdetään meidän omiin juhliin. Mä valmistuin tosiaan medianomiksi ja mä erikoistuin leikkaamiseen ja opiskelin siinä samalla myös vähän tuottamista. Joten nyt voi sanoa, että on ammattilainen, ainakin näin paperilla. Ja koska tämä on tämmöinen kuukausi kooste, niin pitäähän mun käydä tällä videolla läpi mun kuukauden suosikit, jotka tässä kuussa on Trust-niminen TV-sarja HBO:lta, toi Budapestin reissu ja mun uusi Apple Watch. Me ei jaksa enää kävellä, joten mä lähden potkimaan ton laudalla kotiin, joten on aika lopettaa tää video. Ja itse asiassa tällä videolla on ehkä mun vlogihistorian hienoin lopetus, sillä itse Peter McKinnon lopettaa tämän videon, joten annetaan hänelle puheenvuoro ja mä sanon tässä vaiheessa moi. All right, that's it. You've seen enough. This video is now officially over. Goodbye.